Jumalauta. Ei, no niin. No niin. Valo päällä. No niin. Valo päälle, valo päälle. No joo, jopa. Ei. Mihin päin? Joo, tossa. No niin. Koitas nyt. Vielä vähän. Kieli helvetti sit. Eikö vielä vaan? Sit reunasta just. No joo. No, kai nyt saatana sin. Vielä vaan reiluste. No eihän nyt 100,5 hommas lähtenyt jo. Ei. Se on enemmän niinku täältä sivusta täällä. Niin no, joo. Siinä on just se kulma. No niin, sit sä otas satana remeliket. No niin, sä tiedät kerran missä se on.